Terve, terve kaikki realistit, minä olen Finhalle, jatketaan taas Hitman Absolutionia, ja saimme juuri uuden asun, uuden vanhan asun, ja menemme se asu yllään uusi tehtävi, Blackwater Park. Suomennetaanko vaikka, että tumman veden puisto, koska mustan veden puisto, siinä ei ole sitä samanlaista touchia niin kuin tumman veden puistossa, mutta eipä siinä mitään, kutskeneja tähän väliin. Jaha, siinä on laitettava agentsin Benjamin Travis. Ja hänen sidekickinsä Jade. Tai oikea käteensä. Ja siinä on muutama Dexterin sotilas näköjään. Vieraanvaraista. Kuulostaa niinku ne olis parhaita kaverita, kun ainoastaan parhaat kaverit haukkuu toisiaan. Luin rennosta. Well, now about the money. I don't have that kind of signing authority. You what? You don't have what? Are you fucking kidding me? Oh, no, no, no. See, that's not how this works, partner. Because you better find someone who's got the authority right now, or the deal's over. You got the three. Well, let me talk to my superior. Three. The fuck? Fuck yourself, what the fuck are you doing? Damn it! Did that upset you? Travis hyppää nahoista. $10 million right now, and you fuck with me, it'll be $10 million more. Throw in the split. Nee. Okay, asshole. You made your point. Yes. Nice piece of ass, honey. What are you doing with limp dick? You have no idea. Hey, fuck off. Where's the girl? Hey. I'll give you a call in a little while. Let you know where you can find Vic. Oh, he's out good. Come on, darling. Little money makes me money. Oh, he's out good. Big guy. Dexter on kyllä nyt ihan niskan päällä. You gave that psychopath our money just like that? Ei vaan sinä annoit. He's not as dumb as he looks. Nobody outruns the agency. Paitsi Dexter. Tässä on kyllä kaksi niin täysin samanlaista hahmoa. Dexter ja Travis, molemmat saakeli rikkaita näköjä. Ja niillä on tommonen ihmeen hotti sidekick rinnalla. Jotka molemmat on ilmeisesti julmia tappajia. No ehkä tuo Leila on enemmän kuin tuo Jade. Eli Leila on siis Dexterin sidekick ja Jade on tuo Travisin sidekick. Mutta se on vain minun oma päätelmäni. Ja siinä on iskumies 47 tumman veden puistossa. Katsotaan miten hän selviää tästä. Vai selviääkö ollenkaan? Vai loppuu tehtävä siihen, että me kuollaan? Kyllä. Nyt lähettiin. Tämä on aika haastava, sen voi sanoa. Että tässä on niinku paljon verta ja hikeä ja kyyneliä virrattu, että keksin, että miten pääsen tämän huomaamatta. Mutta sitten me tajusin, että kun mulla on muoviräjähteitä, niin me ensiksi aiheutan kauhean kaaoksen. Räjäytän tuo auton. Ja ei! Kaikki poliisit, sun muut vartijat, kattoo heti sitä ihmeellistä autoräjähdystä. Ja ei kiinnitä meihin huomiota, koska niin kuin melkein joka ikinen alue, missä minä olen, on kielletty aluetta multa. Ja se on niin kuin trespassing. Me olen niin kuin luvattomasti täällä, jos minä kuljen. Mutta nyt vaan kun ollaan räjäytetty tuo auto, niin tirraillaan vähän, että nuo ei kato meidän suuntaan. Mennään tätä oikeaa reunaa ja pysytään näiden ihmeen muurien, no pienien muurien takana. Kyllä, ja kärsivällisyyttä vaan. Heti kun tuo lähtee vähän toiseen suuntaan kävelemään, niin jatketaan vaan tänne. Ja taas kerran pysytään näiden suihkulähteiden ja pikkusten muurien suojassa. Noin. Ja nyt meidän pitää odottaa, koska tuolla pikkusen loivan mäen alla, tuolla näkyy tuo taskulamppu, siellä on yksi poliisi. Meidän pitää odottaa, että se kääntyy toiseen suuntaan ja sitten me lähdetään hiipimään sen perään, että me päästään tuon alueen. Nyt se kääntyy, taskulamppu lähti pois näkyvistä. Ja sitten me vaan hiivitään sen perään.
Ja tuossa on tommonen ihmeen valogeneraattorihökötys. Ja me mennään sen taakse ja sillä tavalla vältetään tuo poliisin katse nytten. Ja siinä on wrenchi, mutta otetaan se mukaan ihan varmuuden vuoksi. Noin. Näin hienosti, se ei huomannut yhtään mitään. Sitten kun se kävelee poispäin, niin mennään tänne generaattorin luo. Ja laitetaan se pois päältä. Ja silloin nuo kaksi, mitä liian insinööriplanttua, jotka on tulla sisätiloissa, niin hämääntyy tästä asiasta. Toinen lähtee pois sieltä. Ja toisen ohi me voidaan hiipiä sitten myöhemmin, kun se menee takaisin sisälle. Kyllä, olen. Noin, kun se lähtee takaisin sisälle, me hiivitään sen perään. Näin juuri. Ja sitten ei kiinnitä mitään huomiota, hiivitään se takaa. Ja tästä suoraan tänne. Tuossa on vielä yksi insinööriplanttu tuossa minun vieressä, mutta hypitään vaan suoraan tästä tänne. Koitaan katsoa, että se ei huomaa meitä ja näin. Sitten mennään suoraan vaan tätä ilmastointikanavaa tänne vastaanottotiskin taakse. No eipä itse asiassa vielä mennäkään. Odotetaan, että eikö mennään sittenkin näköjään. Odotetaan vaan sen verran, että tuo poliisi lähtee pois tuosta huoneesta. Ja sitten mennään kaappiin piiloon, kunnes nämä muutamat tyypit on tuossa jutellut aikanaan. Että ne vähän hajaantuu siitä. Joten kärsivällisyyttä vaan tässä vaiheessa. No niin. Ootte te selittänyt jo tarpeeksi. Hei. Mulla on pikku tyttö pelastettavana. Pistätteko vähän vauhtia siihen hommaan? No niin. Nyt enää hajaantui. Siinä oli pari mitä ei siivoja poikaa. Sitten pari poliisia. Ja taisi olla siviilikin. En ole ihan varma. Anyways, me halutaan nytten kiinnittää tuon, tai no kenties me halutaan, kai se on taas oman päätän tavallaan mukaista, että kenen huomioon me halutaan kiinnittää. Mutta minä haluan nytten tuon siivoojan puvun, koska siihen kiinnitetään vähiten huomiota. Muut poliisit ei kiinnitä huomiota. Tämä on niin hyvin vartioitu paikka, että minä haluan, että ne poliisit ei kiinnitä minun huomiota. Jos me otan poliisi asuun, niin sitten siivoojat ei kiinnitä minun huomiota, mutta ei siivoja ole sinänsä ongelma, mutta ne poliisit on, koska niitä on niin kuin joka paikassa. Mieluiten otan siivojan asuun, mutta mikäli haluatte ottaa poliisin asuun, niin kyllä tämä silläkin onnistuu, kun olette vähän varovaisempia. Noin. Ja siitä vaan rääsyt ylle. Jäi muuta kuin ruumis vaan kaappiin. Näin. Kyllä, ja sitten jatketaan matkaan. Ja voimme ottaa tää wrenchi mukaan ihan varmuuden vuoksi, näyttää oikein ammattilaiselta. Ja tuolla on noita ihmeen moppeja, joihin voi mennä piiloon moppaamaan lattioita eikä herätä huomiota, mutta ei semmonen ole tarpeen. Siitä checkpointtia, niin ollaan päästy aika pitkälle, kun ollaan siivoja asussa ja täällä hotelli sisällä. Ja täällä mä en ei paljon tarvitse tehdä, meidän pitää vaan mennä tänne. Tuohon huoneeseen, mikä minun oikealla puolella on, siinä on tuo tietokone, jolla saadaan tuo hissi päälle. Mutta se huono homma on siinä, että tuossa huoneessa ei saa olla muuta kuin poliisit. Joten tämä siivoja ei saa olla. Jos me menee sinne, niin sitten se on trespassing, kuten näette. Mutta ollaan vaan tässä tiskin takana piilossa. Koitetaan vähän näiden poliiseja katsoa, että mihin suuntaan ne katsoo milloinkin. Vähän kiinnittää ne huomiota muualle. No nyt ei ihan onnistunut. Joo. Nyt ei ihan mennyt niinku piti, mutta nyt ne kattoo kaikki muualle, joten me aivan nopeasti menee tähän ja saman tien kun on tehnyt, niin sitten vaan hiivitään pois. Kyllä. Ja se on siinä. Nyt onkin aivan suoraviivasta, kun on saanut tuon tietokoneen kytkettyä pois päältä, tai siis tuota hissin avattua, mitä lietää tekikään, niin sitten pitää vaan mennä tänne hissiin. Tänne näin. Noin.
Ja sitten vaan odotetaan, että hissi tulee. Tässä vaiheessa justiinsa on parempi olla siivoajapukuinen, koska täällä aulassa on muutama poliisi, joka alkaa katsoa. Ja sitten kuluu paljon instinktejä, jos pitää niin kuin pysyä piilossa ja on poliisin puvussa, joten mieluummin siivoajapuku, sanon näin. Kyllä. Haista kamera sinä, kukkanen. Jaha. Mr. Dexter, he shot out the camera in the elevator. Coming our way. Yes, sir, Ray. You know, they say wealth can be a great burden, but I'm willing to take it on, I'll tell you. Hieno kämppä Dexterillä. Mikä tuo Victoria vaivaa? Holy shit! Yes! That's a lot of fucking dope, Ray, me, right there! No niin. Ei hyviä uutisia, etteikö myös huonoja. No sitä mä haluankin. Joo. Leila on kyllä itse paholainen. Silmistä näkee, että se oikein jää kuningalta. Ja ilmeisesti Leila yrittää pysäyttää meidät. Mutta miten se voi tehdä mitään, kun me ollaan jo piesty Sanchez. Ja paljon pahempiakin ihmisiä. No eihän me tästä Leilasta tiedä mitään. Mikä jätkä toi on? It's not number 55 on the 22nd floor. It's number 22 on its number 25. It's number 55 on the second floor. Jesus! What's wrong with me, huh? You think I got dyslexia? Oh, God! Or you think I'm just stupid? Man, I'm probably just stupid. That's what my mom would say. Just stupid. You think I should contest it? Maybe I should contest it. Is there a test for dyslexia? Whoa, dude, you got a gun! How cool is that? Mikähän tuo mielenterveyttä vaivaa? Onkohan se henkisesti viisivuotias? No nyt se on ainakin henkisesti kuollut. Ja fyysisestikin. Hey, it's just the sushi guy. Who ordered sushi? Miss Stockton did. Jesus, pick up the sushi and see Miss Stockton gets it. And don't touch anything in there. Ahaa, että pitää ottaa sushi, mutta ei saa koskea sille mihinkään. Joo. Tässä on parikin reittiä, miten mennä. Voi niinku, tästä voi mennä tuota reunoja pitkin toiselle ovelle, mutta minä itse asiassa odotan, että nuo tyypit katsoo vähän muualta ja sitten me lähden tuota vähän tämmöistä omaa keksimää reittiä, niin, joka ei nyt kuitenkaan onnistunut, kun jostakin syystä Leila on tuossa. Minä en tiedä, miksi se oli siinä. Ei sen pitänyt olla siinä. Kokeillaan uudestaan. Eli otetaan rauhassa, että nuo tyypit tuolla puhuu puhelunsa loppuun ja kävelee muualle, jolloin me voidaan hiipiä ne selän takaa. Joo. Menkää jo. Noin. Heti kun ne kääntyy, niin kartassa näkyy tosiaan milloin ne kääntyy. Ja heti kun ne kääntyy, niin sitten vaan hiivitään ne selän takaa tänne. Melkein huomas saakeli, olipa lähellä. No, anyways. Mulla on muoviräjähdettäkin yhtäkkiä mukana. Mehän käytiin sen jo. Ehkä jo tulee koko ajan lisää, en minä tiedä. No, mutta ei mies tule käyttää, joten anyways. Tuolla oven takana on yksi tyyppi, me otat sekä veli tämän oven ohi. Noin. Ja sitten kuristetaan ja otetaan sen asu. Saadaan tämmönen hieno agenttimainen asu, joka ei niin kauheasti eroa meidän asusta, paitsi että Hitman ei käytä aurinkolaseja. Mutta hei, sehän onkin hyvä valeasu, että meillä ei periaatteessa muuta eroa kuin aurinkolasit. Aurinkolasit päähän vai kukkaan meitä ei tunnista, jes. Mulla pitäisi aina olla aurinkolasit mukana. Joo,
Ja tuota, täältä vaan hiivitään näiden, tuota, mitähän nämä on, kaiteita pitkin, kaiteiden vierestä, tänne eteenpäin. Ja tuolla päässä, jossa nuo jätkät parveilee, siellä on Lenin huone, eli tämän Dexterin pojan huone. Se, joka me jätettiin sinne aavikolle silloin aikoina. Joten tuota, nyt mennään kaappiin piiloon, otetaan, että ne riitelee tuossa oveneessa vähän aikaa. Ne kävelee sitten lopulta pois sitä, ja sitten me mennään sinne Lenin huoneeseen, koska siellä on avain Leilan tappamiseen. Joten ei muuta kuin taas vähän aikaa venataan ja kärsivällisyyttä. Ei ne kauaa sinne riitele. Noniin, taisi saada nyt väiteltyä. Nyt ne lähteekin kävelemään tuosta. Ja tosiaan näkyy tässä kaapin rausta, kun ne molemmat kävelee ohi. Noin. Ja kun ne on kävellyt ohi, sitten vaan mennään tuohon, missä on tuo tikkataulu. Ja tämä on Lenin huone. Ja täällä ei tosiaan saa olla kukaan, joten tuota pidetään päät alhaalla, koska muuten tuo yksi tyyppi saattaa nähdä meidän ikkunasta. Ainakin vielä tässä vaiheessa, mutta ei se kohta enää, kun se kävelee pois. Ja nyt otetaan täällä huoneessa niin kauan, että tuo Leila tulee tuonne tuolla alhaalla näkyvälle parvekkeelle. Se kävelee sinne aivan reunalle, josta se voidaan ampua alas, jolloin me tapetaan sen huomaamattomasti. Ja tää tosiaan on tämä taulukko näkyy tuossa vieressä, että Lenny on tykännyt ampua kyyhkysiä. Pigeons, mitä ne on, puluja. Joo. Siinä on Leila, ammutaan se alas, joten tapetaan se hiljaisesti ja myös sen ruumis piiloutuu siinä samalla. Revi siitä. Heippa Leila. Ja siitä checkpointtia ja näin. Ei muuta kuin pitää mennä panic room, paniikkihuoneeseen. Kyllä, mennään sinne panikoimaan. Ja itkemään sitä, mitä me ollaan menty tekemään. No niin, ja sitten vaan hiiviskellään. Tuossa voi muuten ottaa samuraikin asuun ja sitten niinku voi piilotua kaikki näihin samurai jalustoihin, missä noita samurai pukuja on. Ihan näin by the way. En me ole itse kokenut sitä kovin käytännölliseksi. Kyllä se voi olla hyödyllistä, mutta tuota, heti kun sä lähdet sitä jalustalta, niin alkaa katsoa vähän, että no mitä hemmettiä. Mutta joo. Täältä hiivitään. Pidetään päät alhaalla. Ja hiivitään vaan tämän huoneen poikki. Täällä ei kukaan huomaa, kun mä on rauhassa. Ja tästä yläkertaan. Samurai-asuja löytyy tosiaan joka puolta, jos haluatte ottaa. Mikä aluksi mietin, että se voisi olla avain, että tämän pääsee hiljaisesti, mutta kyllä minä hoksasin, että se on ehkä vähän helpompi näin. Vartijan asussa. Ehkä se on vähän siistimpää samurai-asussa, mutta no, joskus pitää pihistellä siitäkin. Noniin. Käytetään pikkusen instinkti, että päässään tänne huoneeseen. Ja tuossa tuo sinisellä merkitty on se panic room, joka on tosiaan piilotettu ovi. Noin. Ja täällä on vaan puhelin, johon pitää vastata. Siinä. Leila, get your ass up here. We're leaving. You, move. Inside the chopper. I'm gonna take you apart atom by atom and breed you like a prize. Oi, saakeli. Jaa, vissiin tuo ihme kaulan riippus tekee sitä aika voittamattomasti. Oi. Mut sitä me en ymmärrä, että miksi se nyt en pystynyt tappelemaan Dexteria vastaan ja tuota yhtä sotilasta. Äsken se piiksi vaikka kuinka monta sotilasta. Ehkä se järkytty, en tiedä. Se olisi voinut tappaa Dexteria tosta aivan helposti. Mutta kaikki pitää tehdä itse. Joten vetän tämä seuraava tehtävä countdown vielä tähän perään, koska se on
aika lyhyt tehtävä ja se myös jatkaa niin kuin suoraan, mihin me jäätiin. Niin se tavallaan sopii tähän tarinaan, tiedätkö? Että ei ole hyvä vetää muutama päivän taukoa tähän väliin. Se ei tunnu oikealta. Joten jatketaan vaan suoraan. Ja saadaan tämä homma päätökseen. Ja Hitman seisoo eeppisesti. Ihan vaan posetustarkoituksella. Ei muuta ole mitään järkeä olla tuossa. Ja pitää aseita noin. Tai mistä minä tiedän? Minä en ole mikään Hitman iskumies. Ja minä osaan iskeä. No, anyways. Nyt ollaan niin korkeat, että täällä on paljon sumua. Joten vaikka täällä nyt onkin noita sotilaita aikamoinen määrä, niin erittäin hankalasti ne huomaa, koska tää on niin paljon sumua, joten tönästä eikä tönästäkään. Spotteet, joten otetaanpa checkpointteja. Eli sen sijaan, että tönästään se jätkä heti, niin odotetaankin vähän aikaa, koska nuo ilmeisesti joku jätkä on semmoisessa asemassa, että se näkee meidät saman tien. Eli nyt me ootin vähän aikaa ja sitten vasta tönäsin sen. Ja sitten vaan ootellaan, että tuohon tulee tuo tyyppi, jolta me saadaan asua. Ja kuten näette, tuohon nyt ilmestyi tuo laskuri ajastin. Ja täällä on nyt pommeja jätetty joka paikkaan, joten meidän pitää 4.5 minuutissa selvitä tässä tehtävästä. Ennen kuin tuo Dexter räjäyttää koko paikan. Mutta tämä on aika pieni alue, joten ei tässä nyt silleen kiire tule. Ja myös senkin voi sanoa, että jos meidät huomataan, niin Dexter räjäyttää tämän paikan saman tien, minun tietääkseni. Joten tämä melkeinpä pitää vettää huomaamatta. Vai jos tulee vähänkin hämminkiä, niin sitten Dexter räjäyttää, joten aivan hissuksi ollaan. Kyllä, ja ollaan päästy checkpointille, ja vieläkin on yli 3.5 minuuttia aikaa jäljellä. Me koitan vähän katsoa, että nuo tyypit ei kato minun suuntaan, kun minä kävelen tuosta poikki. Kyllä. No niin. Täällä on kyllä paljon sotilaita, että ei saa. Miksi minä noin tein? Checkpointtia. Koetapa nyt sen sijaan, kun tuo tyyppi lähtee kävelemään, niin heti sen takaa hiipiä täältä. Ja meillä on pikkusen instinktiäkin välillä. Me voidaan tuota hiipiä, kun tässä on pari tyyppiä tuossa eessä. Meidän pitää käyttää instinktiä sen verran. Noin. Ja päästiin ohi. Kyllä. Ja sitten seuraavaksi teemme mitä? Niin justi, tää on näitä miinoja paljon. Kyllä. Ja nyt meidän pitää Dexter on tuossa helikopteritasanteella Victorian kanssa. Meidän pitää räjäyttää muutama miina, että meillä avautuu kulkureitti. Ja instinktillä tosiaan näkyy, kuten olette varmaan huomannut, miinojen nämä vaikutusalueet. Joten muutama pitää aina tuhota, koska hän on niin vieri. Nyt on alle 3 minuuttia jäljellä, mutta ei me tarvitse mennä kuin 10 metriä enää, joten hyvin jäi aikaa. Kuten näette, ei tule kauhea kiire. Siinä on Dexter. Otetaan kuristusnaru, koska se on tyylikästä. Ja potkaset tyhjää. Senkin paskiainen. Kyllä, ja rahataan se vielä näin Victorian näkyville, että sekin saa nauraa asialle sydämensä kyllyydestä. No niin, ja se tehtävä oli siinä. Nyt on Leila kuullut, on Dexter kuullut ja Victoria on meillä. Ei tule vielä kuskineja tähän väliin, tulee vasta seuraava tehtävä alussa. Joten kiitos katsoitte. Minä olen Finhalle ja nähdään taas myöhemmin Hitman Solutionin parissa. Se on moro.